kaikille, se on Sword of Iron täällä. Taas me pelataan Replexiä. Ihmeellisessä maailmassa. Ensimmäinen peli, mitä me aloitetaan Replex, on Flood Survival. Tässä Flood Survivalin aiheena on selviytyä semmosista aalloista. Mennät niinku turvaan. Ja nyt heti tuli taso. Me ollaan Cityman 22233. Noniin, juokse sitten pois edestä. Ja johdossa on... mä oon viime. Ja sama. Sieltä sieltä tulee! Huhuu! Ei oikeastaan jää vuuhuu. Tau! Meinasin hypätä tonne omaan kuolemaani. Älä nyt tulkaa eteen. Toivottavasti... Nää voi sitten myös kaatua nää rakennukset. No onneksi toivottavasti tää ei rakkaan. Okei! Tau! Laki. Ja jos te näette tuolla sitä rikkinäistä kohtaa on. Okei, mä lähetän tät pois. Ja tuolla on tommonen ihme superhyppijuttu, mutta silti me ehkä pelataan näin. Sitten pelataan näin. Terveeksi ainakin, kun mä oon vähän tämmöisessä asennossa. Wii, meillä on yksi piste. Meillä on yksi voitto. Egypti. Mennään tähän rakennukseen. Mä en hyppä tonne. Sieltä se auto tulee. Kannattaa pelata tätä Replexi. Eikö se ole tää uve, toi yksi tyyppi, noin ihan kuolla. No sinne meni. Kun ei osaa pelata, no en minäkään tätä niin hyvin osaa. Okei. Mä menen rikki. Ehkäpä pelaa siltäkin näin. Eikö siinä ole ääntä ollenkaan? On. Katsotaan. Tässä pitäisi kuulua. Tästä pitää kuulua jotain. Vain 2-3 selviytyi. IJDR. Noni, 4. Mitä? Mulla ei oo jalkaa! Hassu juttu. Vitsi, mulla ei oo jalkaa, aika hassua. Ai vitsi, tää on kovalla. On pakko pitää. Ai mulla ei oo jalkaa! Mä tykkään tästä pelistä, ainakin tästä, kun tästä lähtee jalkoon. Okei, pois tieltä. Jos tää rakennus menee rikki, mä hyppään tonne. Taas joku tappoi. Okei! No onneksi mä en hypännyt tonne. Tai mennyt. Okei, mäkin hyppään tonne! Okei, eihän se nyt niin rikki mennyt. Okei, mennyt. No noin ainakin se. Ne ollaan ainakin homma hanskassa. Me varmaan pelataan pari tasoa. No niin. Varmaan vaikka jotenkin, en mä tiedä, ne on aika lyhyitä. Castaway. Mukaan lähden jalkaan nyt näitä pelaajia takia. Pois tieltä. Nää, mä voin ostaa seuraavaksi tän kun speed-jutu. Tää olis mun paljon hauskempaa sen takia. No aika hyvä, kun mulla ei oo jalkaa. Ai, taas tää Castaway. Men aina tänne torniin, kun mä pelaan tätä tasoa. Ai sullakaan ei oo jalkaa! Tää peli on mahtava. Ai. Vaikka tää no taitava pelaa näyt tuntuu aika ällöltä oikeassa elämässä. Joo, nyt tää menee rikki. Top! Selviydy, älä tapahtu. Voisit sä hypätä tonne. Selviydyin. Miks sulla on toinen käsi punainen ja sininen? Jee. Jos te haluatte tavata mut, muuten täällä Replexissä, mun nimi on Cityman. Mun nimi on Cityman 2233. Jota meidän tän itse asiassa. Mikä toi paikka? Pystyykö tässä selvitä? Toivottavasti pystyy selvitä. Muuten mä vihaan tätä paikkaa. Wii, yhden ajalalla. Kuuletko se sekunnissa Meksikoon? No aina näytti semmoselta, että olisi joku kuolla. Uusi pelaaja Fallout Felix
Hyppään tuohon uuden paikkaan. Ah, juma! Mä katsoin, että mä kuolin tosta äänestä. Hassu ääni kyllä. Äänen. Noin. Wii. Noin, pelataan varmaan vielä 2 tämmöstä. Niin sitten ollaan valmiita. Lopettamaan. Camp. Seuraava taso on camp. Tou! Osui ohi. Mä en edes tiedä, mikä tää mappi on. Mä en koskaan pelannut tätä. Mitä? Niin kiinni. Mä ennäkään, ehditsinkö mä juosta tonne parempaan? En mene. Ai niin, onks ne sekunnit 30 sekkaa pitää selviytyä. Niinku me on 30 sekuntia aina, kun tässä pitää ottaa. Voi selviytyä. Istua seiso vaikka. Miks te? Tietsä jotain yhdestä? Mä luulin, että muut lähti nämä jalka. Jos muut lähtee tää jalka, niin me varmaan lopetetaan. Juma! Sinne meni. Otetaan vielä yksi, sitten lopetetaan. Sitten on ihan tämä päivä täynnä. Tuolla on noin kaikki jutut, mitä voi... Ei mä otas bitcoinin ennen kuin... Jes! Ehtisin ottaa. Kyllä tässä ei ole mitään järkeä ostaa, kun me just lopetetaan. Mä voin näyttää. Se menee näin, kun täällä voi juosta tosi kovaa. Aika pitääkö tätä kuin kädessä? Joska eka tällä speed-jutulla turvaan, ja sitten sitten kun te ootte siellä turvassa, niin ottakaa se pois, koska mä mokasin siinä kerran. Okei, toivottavasti tää loppuu pian. Koska muuta... Ei vitsi! Ei olisi pitänyt hypelää. Mut hei, kiitos vaan kaikille katsojille. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, muistakaa painaa tykkäysnappia. Muistakaa myös tilata kanavaa. Se olisi tätä. Moi.